kaikille. Mä oon Taneli Kikkailee ja tässä videossa me vähän laitetaan mun pyörää parempaa kuntoon. Eli mulla on siis tämmönen joku scary horror-pyörä ja tänään meillä osataan koittaa saada tämä etujarru pois ja sitten tää vaihtoehto. Koska mä en tykkää oikein tästä ja joo, lähdetään nyt yrittämään. Ensimmäisenä meidän pitää tietenkin ottaa nämä gripit pois ja mulla on nää Motonetin tämmöset kiristysgripit, niin nää pitää ottaa täällä 6 jakolla avaimella. Sitten joo. Nyt on otettu tää irti ja nyt lähdetään ottaa tässä tätä jarrua. Eiku itse asiassa ihan muutama vuosi. Pitää ottaa tosta. Nyt tosta ota tää irti, me otetaan nyt tää jarru. Nyt on tää otettu tästä. Ja näette. Tätä ei ole enää sinne. Ja nyt lähdetään ottaa tästä. Tätä irti.